Lake tonne. Lake? Ootko nyt ihan varma? On. Tää on kyllä niinku, tää on niinku, tää ja Koble on mun krypto. Ja ehkä Rialto. Siinä on kolme pahinta tässä. Joo, ei Rialto on kyllä ihan pyllystä, mutta jätetään, Lake on ihan jätetäänkö hyvä. Me Koble tänne? Jätetään. Se, meidän pitää joku päivä vielä voittaa se. Jep. Oikein paljon tervetuloa taas pitkästä aikaa. Hei! Juma, mä ootin. Mä tiesin, että se tulee sieltä, mutta mä en tiedä milloin se tulee sieltä. Siksi mä en itse edes aloittanut tolleen tätä. Niin, mä hoidin se. No kiitti. Hei, hei oikein paljon tervetuloa Wingman-videon pariin. Osa 6000. Osa 6000. Tää on vähän niin kuin Overwatch. Bustataan niitä Wingmaneja osa 6000. Juu. Sä aina kiusaat mua siitä. Mutta siis nyt hei pitkästä aikaa, Matti. Me käytiin pelailemaan itse asiassa tuossa laneella ja saatiin ränkit supremet. Eli nyt kun voitettas, niin sitten tähän se olisi ihan varma klobbeiksi. Niin. Juu, totta kai. Nimenomaan, juu, totta kai. Mikä vaan on mahdollista. Nämä Wingman-vihut on välillä, no 0 IQ, mutta sitten välillä taas hikoillaan ihan viimeistä päivää. Tämä on huijareita. No jos ne hikoilee, niin silloin on huijareita, se on ihan totta. Mm. Ai että! Mun vihaama kartta. Vitone, kutone, onks hallus, kolmone? No tässä ei tarvitse tietää tyyliä pommia, onks se sitten nelonen? Eiku vitonen ja kutonen, vai nelonen ja vitonen ja kutonen? Vitonen ja kutonen. Onks pommi niinku nelonen? Oo. Ei sillä ole mitään tommosta. Miksi nelonen skipataan näissä call-outissa? Se on epäonnen luku tuolla Japanissa päin. Japanissa päin? Aasiassa. Joo, semmoista japanialaiset sieltä. Okei, rakkaat videon katsojat, kommentoikaa tänne alas, että mikä on teidän lemppari Wingman-karttanne? Mä vihaan treeniä Wingmanissa ja matchmakingissa. Mä en tiedä miksi, mutta mä en ole ikinä tykännyt Wingmanissa tai matchmakingissa. Minä on men. Mä oon salainen identiteetti. Okei, okay. Mulla ei ole takusavui, ei valoi, ei, tai siis on kamat, mutta ei mitään haju, miten ne heitetään, joten mä kippaan ne tonne ja on... Heitä jonnekin vaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Kyllä. Konnus. Kutosen nupis, eli kuja pääty siis. Joo, konnus vielä. Oho, joo, huijari. Katsotaas, mitäs tässä nyt tapahtuu. No molemmat siellä. Takana. Hetkonen! Mitä tuossa tapahtuu? Hetkonen! Mitä tuossa tapahtuu? Toi ihan joltain aimpotin, silleen tikkas suoraan sen päähän. Joo, siis mä ammuin ihan vahingossa. Mä en todellakaan, mä ajattelin, että se on takana. Ja sit mä vaan jotenkin varmaan reaktiona klikkasin. Ja kerrankin se osui ja kannatti. Herra jumala. Mä vähän pelästyin nyt itekin, mä menin ihan pasmat sekaisin tuosta. Mitä tuossa kävi? Mene sit konnus tulla, sit mä tuikkailen tästä. Okei. Mä juoksis... Eka, lähtee toka. Ei näe. Kutosen nubbi. Molemmat siellä päin. Stoppi. Joo, stopil toinen. Pommin takan. Tulee hakemu. En ihan saanut, meni konnu. Se oli se stoppi siellä konnus. Hemmetti soiko. Mitä tässä tapahtuu? Mut joo, kommentoikaa tonne alas, että mikä on teidän lemppari Wingman-kartta ja miksi. Koska tota, mun ehdottomasti suosikkei on kyllä Short Dust jostain syystä. Ja varmaan Ineffi. Ne on niin nopeita. Mikä teet, kun HX eros tulee? Kenestä se eros? Jaha, hihi. Se on joku klaani. Eko. Wingman klaani. Tai ostaa joku pisla ja lead. Joo. Mä käyn näyttää kujalla. Mä en näytä. Se ei maha mun tekille mitään. Okei. Kutosen nupis. Mä huijautan sitä. Tupa. Joo. Siinä se olisi. Odotti. Yllättäen odotti. Edelleen siellä 40 tehty. Ei mitenkään. Mä juoksin vaan. Kerran. Joo, ois pitänyt siis hiippailla niistä. Mut mä ajattelin, että on kiire ja hätä, kun mä näin, että sun elämäpisteet tippu ja hupeni silmissä tuolla yläpalkissa. Okay. Mä otin silmäpyssyn, vaikka tää on nerfattu. Mä annan tolle kutosen nuppia vielä vähän pienen pääkäsittelyn. Noni, anna.
Oho, eka kertaa tulee jotain kamaa tää. Oho, tuolla tuli vitosen päältä jotain. Jep, molemmat on siellä stopin sun. Sä pommisaitin takan. Konnu edes, ja kutosen nuppi. Kutosen nuppi, neljäkin. Ei me ollaan oikeesti huonoja. Mitä tässä nyt tapahtuu? Me ei saada tätä saittia yhtään haltu. Se on tää treeni. Treeni. Eka matsi ei voi voittaa. No joo, totta. Tää on lämmittely. Juu. Kyllä mä sanon, että se on joka rundi ostorundi vaan tässä vaiheessa. Tyhmillä vedoilla tässä. Siis se on huomattu, että Wingmanis voittaa silloin, kun tekee jotain ihan urppoja puskuja. Jep. Melkein pitäis vaan juosta. Mä heitän tuohon yhden poppivalo ja sit mennään. Konnu. Kuutosen nub. Dingasi. Skoutti. Toinen dingattu. Saitil toinen. Hyvä nätti. Just tämmösel urpoilla nää voitetaan. Mä nyt jaksa. Saat tää sun silmän takas tuo. Älä sitä käytä. Joo, etetään pois. Laitetaan tonne kierrätykseen. Juu. Sulatetaan ja tehdään siitä jotain. Jotain hyödyllistä. Mä tuun popista läpällä. Ne ei osaa ottaa joo tällaista liikettä tälleen viiden rundin jälkeen. Tuli tuikku maini. Nyt on se kutosen välissä, niinku sandwichil. Siinä oli vieressä jäi. Sandwichil. Joo. Kova. Ei osannut ottaa poppi yhtään. Se siis se seisoi ja venas. Jotain pisla ounas. Mut toikin oli niinku selkä edellä niinku muuhu. No, eli tää toimi. Otetaan uusiksi. Nyt kun me ei rymistellä ja... Katsotaan. Vittu tää talon knife pyörii nätisti. Painaa vaan F, niin se pyörii ikuisesti. Tosta on niinku fidget spinneri konsana. Oho, onko siellä auki? Kutosen nupis. Ja sitten bossilinkis, joo. Kutosen nupis edellä. Jep, niin on auki. Se on siinä menee ehkä mellus. Siinäpä ne ainoat kooli. En toi nyt ei oikein 8-3. Ei lähe. Mä en oo kyllä pelannut oikeesti pomppia tai facetia tai mitään pitkää aikaa. Me pelattiin pari päivää sitten. Niin, mutta ennen sitä. Okei. Joo, hyväksyn selitys. Mä nykyään vaan siis B-hoppailen tyyliin yksin ja sit mä suljen peliä. Ja sit mä katon pari videoa, sit mä oon silleen, no mennään nyt takas. Joo, bossi siellä linkis. No mä savutin sen sulle. Oho! Mä ajattelin, että se ei näkis. Oli aika nopea kaveri. Oli. Ei mitään. Puolustavana tää on ehkä helpompaa. Mitä sä haluat pitää? Mä voin mennä vaikka konnu vaikka. Meillä on. Mä tuun tuo kujaa. Mä vannon nää, tulee kujaa. Jättäis meissä konnuun, koska sulla on parempi spawni. Okei. Okay. Heitän naatin sinne. Ei mahan mitään. Anna mennä. Läpi just. Joo, molemmat. Jep. Molemmat vitosen nupis. Sähkö. Oho. Hyvä Matte. Toi meni boksin läpi ihan randomilla, et toi oli aivan niinku... No, kai se tuuri käy joskus mullakin. Näin. Hei, hyvin pelattu. Sä annat sen niinku finishaavan iskun tolla, niin mä pehmitän niitä scoutilla. Joo. Sovittu. Ei kuulu mitään. Kuja näyttää tyhjältä. Mä oon tää popin sisällä. Saattaa olla mellu, Oloffi. Hyvä. Kuja, vika. Läpi. Mellus nyt. Olla junankin päällä. Linkkasiks mä sitä? Et mun mielestä. Tuikkaassa. Äh.
länteen. Tässä menee korkea, tiedäkö? Rauhas vaan. Mitä se tekee? 8-9-2. 8-9-2. Miksei se vaan pistä kiinni sitä pommia? Vaijaa. No. Joo, se teki sen hyvin. Se pelasi sen hyvin. Noin se pitääkin tehdä. Ei ole ehkä mikään optimaalinen asevalinta tossa, ja, mutta... Ei ehkä. Kuuliks mä popis? Hyvä. Kuja jäi. Mä en ostanut sua. Kuja. Joo, mä menen täältä selkään. Tulee kuja päin. Ei vittu sen tajus. Sä pääset selkään, jos meet. Me vaan. Noin. Siellä on M4 päädys. Joo. Tosta. On kyllä hikistä. Mäkin rupeen sit hikoile. Rupeen nyt, siis tää... Nää asetti tän... Mä... Tää on hieroma. Mitä sä ajut? Heitän palavan olohviin. Pommi tossa meillä. Nätti. Kiitos. Vähän röpöttiin toi M4 mukaan. Onneksi oli tommonen 5-7 tossa vaihto penkillä, minkä sai sitten. Äkästä. Otettuu pakasta, kun sitä tarvittiin. Noniin, se voitat... oli se jokeri. Jokerilyöjä. Se oli just se etenijä jokeri. Otetaan nyt tosta nyt voitto näistä Hero-klaanista. Voi olla junien välissä tai siellä Olofissa. Kuuliks me taas täällä? Vai onks mulla vaan omat päänsisiset harhat? Todennäköisesti on. Herran jumala, nää jaksaa vääntää. Puurtaa. Popis yks. Ja mainis. Olotti. Jep. Hyvä. Päästi Inasen äänen täällä, niin vanhan ukon korvat viritetty tappiin. Kuulolaite täysillä. Niin kuulolaitteessa on säädetty volume täysillä. On. Mä kuulin heti se pienen steppauksen. Kyllä. Hemmetin traini. Hyvä kartta. En pidä minään, etenkään hyökkäävänä. Molemmat Olofis. Mä en kussu tota mun polttoa tosiaan. Tuikka se. Kova. Let's go. Helppo ja kivaa. Mä heitin vaan niinku tota palavan ja naatin sinne Olofiin, tai niinku joka rundi, niin... Ne vähän niinku jumittuu sinne siinä vaiheessa aina. Ja silti ne tekee sen aina uudestaan. Jep. Se enää opi näiden virheistä? Ei ihan vielä oo tarpeeksi hyvä toi Eros-klaani. Ei näköjään. Ei näy, ei kuulu. Molemmat kuja. Vittu! Anteeksi, kettu. Galilille. Okay. Se on varmaan toi Silo M4. Mä ajotin niin huonosti toi. Hetkinen. Annettiin kriittinen rundi. Voi morjes. Mä meinasin sanoa, mutta en halua antaa paineita. No ei. Ei se olisi pelastanut mitään. Vanhan käsi ruvennut vähän vielä enemmän täviseen. No se rupesi, niin se olisi kyllä
Ne tulee varmaan uudestaan kuja, mulla on vähän semmoinen fiilis, kun se nyt toimi kaikkien näiden rundien jälkeen. Ei enää. Aalla joku smoke, valo. Kaikki kamat tulee sieltä kujalta. Kätti kaikki kamat. Maini yksi. Joo. Mitä vitsiä! Okei, ne saattaa päästä Olofiin mennäistänä. Yksi kuja. Kuja jäi. Joo, toisista ei tiedä. Mainivika. Okei. Okay. Vasen puoli. Jeepo, nyt saa siellä Olofi. Nyt Olofi. Kova. Hyvä tasuri. Tasuri, masuri. Näistäkin voin ränkki nousta. Nyt jännitetään. Ei vitsi, nousko sulki? Ei nous. Mulla nous. Eikä nous. Joo. Eikä nous. Nous, mitä hittoa? Mulla ei näy, että nous. Älä huijaa. No, oota, mennään tohon lobbiin. Täh? Se ei varmaan sit päivittynyt. Varmaan joku ongelma. Niin se on, se on varmaan just se. Hei, GG, hyvä matsi. Ensi kerralla otetaan jotain muuta. Kiitti. Kyllä. Kiitos.